Ja saa siinä. Joo. Mä menen tuonne, voisin mennä tuonne Jassan puolelle. Että jos mä tuun tähän väliseen. Oliko sulla mitään esitystä? Oh, se on siellä sun sähköpostissa. No niinhän sä sanoitkin. Mitähän mä sitä ottanut sieltä? Joo, mä siirryn pykälän verran tätä. Et sä pulassa ole. Äsken voi juontaa kumminkin tätä. Hyvin voi pistää. Klikkaa se päivitys pois sieltä vedät sen, että se itse lähde. Tämä on meidän studio. Kyllä. Tämmöinen tota. Se on ihan hyvä. Tää tieto vaivalti alueen tänä päivänä helppoa. Niin se on, joo. Ja tänä kuinka iso. Nyt ei ole paljon, oliko 18 taisi olla maksimissaan tuossa äsken. Että sitten niitä, kun se on se, varmaan se suurin hyöty on se, että se talletetaan sitten nettiin. Niin saa sieltä sitten katsoa ja me yritetään pätkiä sen. Ja tuossa tallennetaan niin kuin toisella koneella samaan aikaan, yritetään niin kuin vauhissa leikata sitä. Joo. Että siinä on nimikyltit ja sen sellaiset sitten samalla, ettei tarvitse enää sitten kenenkään niin ottaa varata koneelle, jolla editointiohjelmalla säätelee. Niin kun toi Teams tekee sitten vähän tylsän tota. Niin jos on tyttönen vaan jäänyt. Niin ja sitten Teams, niin ei se, kun ei siellä ole nimiä eikä se ei näytä naamaa, ei se nyt tossakaan nyt isona tule, mutta tulee nyt kumminkin. Ja tota. Ja, mutta aloitetaan tasattavasta kunnolla. Puhe. 7 minuuttia syödään. Joo, ja kyllähän näissä aina otetaan toi tieto tuo tuskaan. Tämä on tässä kutakuinkin näin. Semmoinen digiloikka, mikä on niinku tapahtunut yrityksissä sitten ja yhdistyksissä. Että joo. Tuo viimeisen parin vuoden aikana. Meillä oli hyvää tuuria, että meillä niin, alkoi tämä Farmarin teematietohanke. Niin silloin niin kuin 19. Joo. Ja siihen oli sitten kirjoitettu sisään kameroihin ja kaikkien muuta tämmöisiä, että oli tarkoituskin, niin kuin, että saadaan sitten siirrettyä materiaalia verkkoon. Ja sehän tuli kuin tilauksessa, että sitten niin kuin kaikki oli valmiina, että muuta kuin vain kova opettelu. Joo. Tämä kamera on vähän, kuva on vähän kallellaan, mutta ei se paljon haittaa. Nyt on suorempi. Olet kompensoinut sillä tuota vinoa jalkaa. No joo, kai se sillä tavalla, että pitäisi löytää tuota. Mutta ei välttämättä ole siinä se liku. Tuossa painat siitä. Sitten otat teksti. Ja tuolta sitten tuosta otat valitse tuon. No niin, terve vaan kaikille. Noin 5 minuutin päästä jatketaan ohjelmaa. Ei, kun sä voit laittaa sen tänne, se ei tässä skeneessä, niin sun voit laittaa sen. Joo, sitten vaan klikkaa. Tulee siitä OK. Nyt se on tuolla. Nyt jos sä laitat sen niin kuin näkyväksi. Niin.
Se voi, testata, että näkyy. Ja jos on tuo iso, niin täytyy se. Toista niin ärsyttävä toi. Joo, oikein hyvässä. Mä luulen, että kyllä siinä niin isäukkokin nuorto 10 vuotta, kun putosi vastuuhartioilta. Ei, haluaa olla mukana toiminnassa. Joo, on siinä valtava apu ja nyt niillä on siinä hyvää aikaa sitten tehdä kaikkia niitä juttuja, jotka on jäänyt 30 vuoden aikana tekemään. Nyt siellä päärakennuksessa on tällä hetkellä niin makuuhuone on nyt niin kuin remontissa. Joo. Viime vuonna uusi vähän vessaa ja suihkua. Niin pitää mielekkäänä ja kyllä tuolla on kaikkia yllätyksiä aina mahtuu päivän mittaan. Nyt tästä tietää, että siellä on aina on sitten joku paikka. No just näin. Se vähän on, mutta kyllä se onneksi ei ole vielä kertaakaan kritisoinut. Me ollaan 3 vuotta on pelin kanssa tilaa pidetty. Ei ole siis semmoista, että on kumpikaan puuttunut mitenkään. Se on aika nauhoitus päälle, niin ei yleensä. Joo. Saadaan backupia. Tuolla yläkerrassa mettämiehille remontti. Mä lupasin, että sai tuoda tavarassa remontin ajaksi sitten tähän näin. Ja viime viikolla tullut hakemaan, mutta ei ollut ketään paikalla. Niin. Siellä on jotain pientä pintaremonttia se. Joo. Ensimmäistä kertaa koko toimista historiaa. On se aikakin. Kun ei nyt vaan parin vuoden päästä purettaisi. Niin, on sekin mahdollista. Ei varmaan nyt pari vuotta. Mutta 5-10 vuotta. Voi olla. Ja joku menee valmiiksi tilaan. Me ollaan tosi ammattimaisia, kun nämä meidän johdot on täällä sellai, todella professionaalisesti. Ei varmaan tiloja ole ajatellut tähänkään. Ei. Tämä on ihan ylimääräinen kämppä. Me ollaan tuossa mun työhuoneessani oltu aikaisemmin. Vaan niin kuin rajataan nämä kaikki johtohärdellit täältä kuvasta pois. Ja yleensäkin, kun ei ole tullut tänä päivänä, että tuo lattiarakuita ja muita. Puhuin vähän eteen lailla. Niinpä. Noin, morjesta vaan kaikille. Kello löi 12 ja on nyt oikea hetki sitten päästä jatkamaan tätä meidän Farmarin teematietohankkeen järjestämää varautumispäivää. Me ennen taukoa kuultiin tosissaan Elina Vehviläisen Liikka asiantuntijapuheenvuorohenkilöriskeistä ja Pispa Maija kertoo näistä sopimusasioista. Ja nyt meillä sitten tämän lounastauon jälkeen on sitten 3 puheenvuoroa. Ja me vaihdetaan pikkasen järjestystä, silloin me aloitetaan ihan hetken päästä Merikosken Visan alkutuotannon varautumispuheenvuorolla, eli heti seuraavaksi, ja otetaan sen jälkeen sitten tuolta vähän kommenttipuheenvuoroa, kokemusasiantuntija asiaa Uotila Rikusipolta ja Pispan Maijalta, ja sitten päätetään päivä sitten Kärkelän Tapion, eli Lähi-Tapiolla Pirkanmaa korvausjohtajan, tällä sitten niin puheenvuorolla niistä asioista, että mitä tapahtuu ja miten toimitaan, kun vahinko on tapahtunut.
Mutta tiukka aikataulu edessä seuraavan parin tunnin ajan, ja eiköhän päästetä toi Visa sitten ääneen näissä alkutuotantoasioissa. Laitat mä tuolta. Joo, ei sen väliä. No, mä pistän se. No, olipa. Joo, terve vaan kaikille ja pahoittelut tästä aikataulusäätämisestä. Mun pitää kello 13 olla tuolla Pirkanmaan liitossa, niin sen takia vähän säädettiin tässä, että kuka missäkin järjestyksessä pitää. Silloin kun me suunniteltiin tätä päivää, niin tietysti tämä meidän nykytilanne, Ukraina tai Putinin sota, sitten ei ollut mitään tietoa. Ja sitten me päätettiin, että muutetaaskin vähän tätä meidän päivän teemapäivän sisältöä, että otetaan tämä tämmöinen niin kuin alkutuotannon varautuminen tähän mukaan. Niin kuin päivän ohjelmasta olette muuten huomannut, niin tarkoitus oli nimenomaan, että miten tilan toiminta jatkuu sitten näiden testamenttien ja tämän tyylisien myötä, mitä tuossa on ollut ja vielä tulee. Mutta niin kuin halutaan, että otetaan pieni lyhyt katsaus siitä, että mitä niin kuin yhteiskunta tekee tämän alkutuotannon poikkeusolojen varmistamiseksi. Ja mä oon ollut henkilökohtaisesti aika paljon mukana tässä alkutuotantopoolin toiminnassa ja tilannekuvaa luomassa ja sen sellaisessa jo vuosikausia. Se on aika harva sitä tietää, että kuinka iso rooli MTK:lla näissä niin kuin ylipäätään tässä tekemisessä on tämmöisessä varautumistekemisessä. Myöskin niin kuin tuossa Maijan esityksessä tuli esille, että meidän Pirkanmaalla tämmöistä koulutusta on järjestetty ja niin edespäin, siihenkin palaa myös. Ja sen verran tuon reserviläishapatustakin ja aktiivitoimintaa mukana, että uskallan sitten sotilaistakin puolesta jotain tiedän, en kyllä aio sitä kovin paljon sanoa, mutta senkin näkökulman tähän jollain lailla sitten tuon. Ja jos sitten saan tuon kalvon tuosta vaihtumaan, niin pitäisi mennä näin. Eli lähdetään ihan lyhyellä kertauksella siitä, että mitä nämä voisi olla. Tämä mun esitys ei ole mitenkään kattava, että mä ottaisin kaikki mahdolliset asiat esille, mutta että kumminkin semmoinen peruskatsaus, että mitä tämä sitten voi olla. Poikkeusolot ja häiriötilanteet, sota, pandemia, luonnonkatastrofit, kuivuus, märkyys, niin edespäin. Kuvaavaa on se, että mekin MTK:ssa on valmistauduttu jo toista kertaa semmoisella tekniikalla meidän liittokokoukseen, jossa tämmöistä tulevaisuuskarttaa, ilmiökarttaa sitten tehdään, niin meillä ei siellä ollut sotaa. Ja nyt se on kuitenkin meillä tässä Euroopassa lähellä, että sillä lailla tämä tulee niin kuin yllätyksenä kaikille. Pandemiat, luonnonkatastrofit, ne on meille tutumpia tästä viime vuosilta, mutta se on se, mikä on nyt tullut kaikille uutena yllättämään. Ylipäätään poikkeusolon häiriötilanne on semmoinen tilanne, jossa normaali toiminta häiriintyy tai estyy kokonaan. Kesto voi vaihdella, myrsky menee aika nopeasti ohitte. Luonnonilmiö, maanjäristys tai vastaava on hyvinkin nopea juttu. Pandemia, niin kuin tiedetään, niin voi kestää vuosia. Ja sitten sota voi mennä vaikka 30 vuoteen asti, niin kuin historiasta sitten tiedetään. Mutta tämä nyt näin niin kuin lyhyesti, mitä toi poikkeusolot häiriöolo niin kuin tietää. No vähän uhkia. Sota ja sen keinot, minkälaisia meillä on ja mitä varmasti Ukrainassa nähdään, kaikki uutiskuvista tiedetään sitä. Mutta halusin tämän hybridivaikuttamisen nostaa tähän sitten eteen, että vaikka me emme Suomessa ikään kuin sotatilassa olisikaan, niin meihin kohdistetaan hybridivaikuttamista, joka voi olla monenlaista viestintää ja kaikkea muuta, mielipidevaikuttamista sun muuta. Tuossa kun lueskentelin asioita ja valmistauduin tähän, niin tuli vastaan tämmöinen kuin biologinen vaikuttaminen, joskin termi on mun itse keksimä, mutta mitä en ollut itse havainnut ollenkaan, että myöskin kotieläintuotantoon voidaan kohdistaa niin kuin biologisen niin kuin sodankäynnin keinoja. Se ei ole tullut oikeastaan missään aikaisemmin esille. Kyllä ihmisiin kohdistettuna sun muuta, mutta että se voisi olla myöskin eläimiin, jotain eläintautia levittämällä tai vastaavaa. Siihen meidän pitäisi pystyä varautumaan. Tavoitteena tietysti vihollisella, tai mitkä sitä nyt kutsutaan, joka meitä sitten hämmentääkään, niin on aiheuttaa meille hämmennystä, paniikkia, epätoivoa, eripuraa. Ja itse olen kokenut sen niin, että ennen kaikkea viedä meidän viranomaistoimilta niin kuin uskottavuutta, vaikuttavuutta. Meillä on kuitenkin Suomessa vahva viranomaiskulttuuri. Meidän viranomaiset on, vaikka me niitä aina silloin tällä roimitaankin, niin toimii kyllä aika tehokkaasti. Ei ole korruptiota ja tämän tyylisiä asioita, niin
niin mitä vähemmän meidän viranomaisilla on uskottavuutta, niin sen vaikeampi asioita on sitten hoitaa. Noin muut mä kävin jo tuossa äsken sitten lävitte. No sitten tämmöinen kokonaisturvallisuusajattelu. Niin kuin sanoin, niin meillä on paljon viranomaisia, jotka eri asioita tekee. Poliisi vastaa meidän turvallisuudesta. Ensisijaisesti, että aika niin kuin vaikea nähdä sellaista tilannetta tässä niin kuin ainakaan lähiaikoina, että tänne tulisi jotain muita asioita hoitaa niin kuin poliisin tehtäviä, vaikka sitten armeijan yksiköitä tai vastaavia. Pelastuslaitos hoitaa pelastuslaitoksen tehtäviä, puolustusvoimien tehtäviä, rajavartiosto pitää huolen rajoista, tulli, ruokavirasto, eläinturvallisuudesta ja tämän tyylisistä asioista esille. Ja sitten vielä kohtuullisen tuore tapaus, meidän kyberturvallisuuskeskus ja sen sellaista. Näiden viranomaisten keskinäinen yhteistyö hoidetaan käytännössä virka-apupyyntöinä tai tämmöisenä ehkä normaalitoimintana siten, että täällä muuten meni näyttö pimeäksi, en tiedä näkyköhän se muualta. Taisi mennä jonkun kamera päälle sitten tässä kohtaa. Vieras meni kamera päälle, mutta ei anneta sen sitten häiritä. Ei anneta sen häirintä, mutta joka tapauksessa niin viranomaiset tekee päivittäin sitä omaa tehtävänsä yhteistyössä. Mutta jos vähän järeämpiä toimia tehdään, niin silloin tapahtuu virkapyyntönä. No sitten kun mennään lähemmäs sitä tilan tekemistä, niin se lähipiirin tekeminen on se millä sitä kokonaisuusturvallisuutta tehdään, naapurustot ja niin edespäin. Ja sitten se oma tekeminen, oman tilan toiminnan turvaaminen, yksityistalouden kyky, oman perheen turvaaminen, kotivarat ja niin edespäin. Ja sitten tietysti se oma henkilökohtainen toimintakyky eri tilanteissa, että miten pystyt säilyttää nukut ja kaikkea muuta sellaista, mitä tuohon oman toimintakyvyn säilyttämiseen tulee sitten. Eli kuka on vastuussa maatilan toiminnasta? No se on se maatilayrittäjä itse. Ja muu yhteiskunta voi sitä tukea, samoin se naapurusto varmasti tukee, eli naapurin apuna. Mutta se vastuu tilanpidosta on sillä tilallisella itsellään. Ja tilanne tietysti voi tulla semmoinen, että jos meillä puolustusvoimat kutsuu palvelukseen, niin silloin tilaväki voi joutua, nykyaikana voi mennä isäntä ja emäntäkin, jos molemmat on käyneet tuon varusmieskoulutukseen, niin voi käydä niin, että molemmat valtio kutsuu sitten, tai sotavaltio kutsuu palvelukseen. Tätä varten meillä on kuitenkin yhteiskuntaan luotu tämmöinen VAP-järjestelmä. Ja mä kerron siitä kohta sitten lisää, että mitä tuo vapaaminen tai vapatuksi tuleminen sitten tarkoittaa. Ja mihin se sitten perustuu ja niin edespäin. Sitten meillä on tämä toinen, joka yhteiskunta tukee tätä, niin on huoltovarmuuskeskus eli HVK ja siellä alakuntantopooli. Ja yhtenä esimerkkinä mä otin tuon varmuusvarastoin niin sitten siihen, että mitä huoltovarmuuskeskuksen johdolla sitten tehdään. Mutta mä käyn tuon VAP-systeemin sitten lävitse, että kyse on nyt siitä, että miten niille yhteiskunnan toimijoille, jotka ovat sellaisessa tehtävässä, jossa niin kun katsotaan, että se on niin kun joko yhteiskunnan edun tai sotilaisen edun mukaista, että ne pysyykin siinä tehtävässä. Ja nyt nämä viljelijät, jotka ovat näitä niin sanottuja VAP-viljelijöitä, niin ovat juuri tällaisia, eli heidät vapautetaan tällä VAP-järjestelmällä niin puolustusvoimien tehtävistä ja heidän tehtävänä on tuottaa sitten ruokaa sillä omalla tilallaan ja sitten jos on oikein tiukka paikka, niin vähän laajemmallakin alueella sitten varmistaa meidän yhteiskuntatoiminta tältä esiin. Eli kysymys on ihan siitä, että meidän niin kuin armeija jättää ottamatta näitä henkilöitä sitten palveluksensa. Eli tämä VAP-henkilövaraus on henkilön kyseisen sodan ajan sijoitus. Mutta myöskin sitten ajoneuvoja, työkoneita varataan ja otetaan tarvittaessa sitten käyttöön. Kuorma-autoja, traktoreita, kaivureita, pyöräkuormaajia ja kaikkia sitten tällaisia voidaan ottaa käyttöön. Mönkijät, maastomoottoripyörät eli semmoista enduropyörät sun muuta. Ja ne on tietysti, mistä ne tulee, niin noin ajoneuvorekisterikeskuksesta, niistä saadaan tiedot ja puolustusvoimat semmoista listaa sitten ylläpitää sitten. Se, mitä me ollaan tässä viime aikoina oltu kehittämässä, ja sitten on mun mielestä huoltovarmuuskeskuksen niin kuin yksi projektikin lähdössä käyntiin, että miten näille VAP-tiloille ne koneet, jotka siellä on, niin pystytään huolehtimaan, että ne koneet siellä sitten pysyy, ja erityisesti ne koneketjut, että siitä ei lähde se,
se tavallaan niin kuin nokkakone johonkin muuhun tehtävään ja tuu naapurin kone siihen tilalle, että kun siellä on näitä erilaisia tietojärjestelmiä ja sun muita. Eli tarkoitus on kuitenkin se, että näillä VAP-tiloilla niin se koneet ja kalusto varmistetaan ihan yhtäläisesti, kun on sitten poltto- ja voiteluainehuolto, varaosat ja tämän tyyliset. Mutta aika pitkä matka sinne vielä on. Nyt itsekin olen saanut muutaman ehdotuksen, että nyt huoltovarmuuskeskuksen pitäisi varautua siihen, että viljelijöiden tilatankit on nyt täynnä sun muuta. Niin aika kovaa poikkeusolojen lainsäädäntöisesti vaatii, että sitten tämmöinen polttoainejakelujärjestelmä laitetaan ikään kuin päälle. Et ihan suoranaisesti tästä, että nyt HVK:lta tulisi sitten polttoainerekka tilan pihaa, niin ei ole ihan nähtävissä. Siinä tilanteessa nyt menee vähän enemmän arvailuksi, mutta väitän, että myöskin hintasäännöstely on sitten jollain lailla voimassa, että se polttoaine ei voi maksaa ihan mitä tahansa sitten. Tietysti näille tiloille, jotka sitä elintarviketuotantoa tai ruokaa meille tuottavat, niin huolehditaan totta kai eläinlääkintä, huontosiemenet, lannoitteet, kaikki tämän tyyliset asiat. Ja niitä on jollain tasolla niitä on myöskin sitten suunniteltu näissä meidän koulutuksissa, joihin muutama sana sitten tehdään. Niin kuin sanoin tuossa, niin MTK on ollut näissä huoltovarmuusasioissa, niin me ollaan ollut aktiivisesti mukana, yritetty tätä elintarvikesektorin huoltovarmuutta pitää sitten yllä ja erilaisilla varautumiskeinoilla tai olla siinä mukana. Ei se muuten meidän tehtävänä ole, mutta olemme sitä niin kuin oman mielipiteemme ja oman asiantuntemukseemme siihen sitten tuon. Meillä on erilaisia varauksia, varastointia, tuotantovarainvestointeja, järjestelmiä, miten tätä materiaalista puolta tehdään. Ja sitten tämmöinen jatkuvuuden hallinta, häiriön syöty, yhteistoiminta, digitaalisuus, niin koskien tietysti koko huoltovarmuustyötä, niin kuin tämä kalvo tuossa, mitä mä näytän, niin kertoo. Tässä on nyt hyvin, en laittanut muuta kuin tämän yhden kalvon tästä näkyviin, millä yritän sitten vähän avata sitä, että mitä toi HVK sitten tekee ja tästä saisi varmaan päivän tai kahdenkin kurssin, mutta että jos katsotaan tämä tämmöinen iso kuva tästä, että jotta jokainen sen tietää, että mitäköhän toi HVK sitten tekee. Tämä tietysti tuli pandemian alussa, tuli meille vähän kiusallisestikin esille tai huoltovarmuuskeskukselle kiusallisesti näiden maskien osalta, kun niitä piti olla varastossa ja niitä ei sitten ollutkaan. Niin se oli semmoinen viimeinen aikainen herätys sitten viimeistänsä, että tämä on aihe, joka pitää meidän sitten pystyä huolehtimaan, että HVK kaiken kaikkiaan on niin kuin, tilannekuva ja se valmius ja se toiminta ylipäätään on sellaista, kun se sitten pitääkin olla. Vaikka nehän ei HVK-vikoja sinänsä ollut, vaan ne oli niiden maskien puute oli se, että niiden esimerkiksi piti olla täällä sairaanhoitopiireillä. Piireillä se velvoiten varastointi, joka tässä nyt ensimmäisessä kohdassa näkyy, tämä ensimmäisen normaaliolojen palkki, niin näkyy. Taisinkohan mä täältä muuten tuon näkyviin tuon osoittimen, niin mun on helpompi. Tuosta noin, niin näkyy täällä velvoiten varastointi, ensimmäinen osuus, täältä. Normaaliolossa niin valvonta, huoltovarmuusrahasto, turvavarastointi ja näitä, mikä on meille sillä lailla niin kuin aika ymmärrettävää, että materiaaleja kerätään, esimerkiksi siemenviljoja, polttoaineita, voiteluaineita, tämän tyylisiä, niin hoidetaan. Sitten on tämä sidosryhmien muiden, siis muu varautumisen koordinointi, tilannetietoa, missä nyt, niin kuin kerroin, niin MTKkin ollaan oltu mukana, että paljonko tiloilla on varastoja ja kaikkea tämän tyylisiä, jotta on yritetty pitää ja kehittää sitä toimintaa, että tilannekuva olisi mahdollisimman hyvä. Ja niin, että tämä tilanne jatkuisi sitten niin kuin semmoisen normaalin toiminnan ohessa, että me tiedetään ilman niin kuin isoja organisoitumisia, että mikä tämä tilanne sitten on. No sitten kun mennään tänne häiriötilannepuolelle, missä nyt voidaan sanoa, että nyt me jonkunlaisessa häiriötilanteessa ollaan nyt, me ollaan sitä pandemian myötä oltu, niin täällä sitten erilaisia niin kuin tehtäviä sitten syntyy, että otetaan varmuusturvavarastot käyttöön. Ja nyt taisi olla loppuviikon uutinen oli se, että muista siemenviljaa vapautetaan täältä HVK-varastoista, jotta me mahdollistetaan se, että ainakaan siitä niin kuin siemenestä ei tule sitten pulaa. Eli velvoitevarastoja otetaan käyttöön. Ihan samalla kuin ne maskit, mitä tuossa äsken otin sitten esille. Että tehdään niistä varmuusvarastokäyttöottopäätöksiä ja niin edespäin. Ja sitten tämä tilannekuva. Että
mitä niin kuin tiukempi paikka on, niin sen niin kuin täsmällisempää tilannekuvaa meidän pitää tuottaa. Ja sitten tuotetaan valtioneuvostolle, jotta valtioneuvosto omat toimintansa sitten pystyy niin kuin sen mukaan suunnittelemaan ja tekemään. Ja sitten erilaisia erityistehtäviä. Te oikeastaan niin kuin mä tiivistäisin tähän kahteen asiaan, eli tämä varastointi, erilaiset niin kuin varmuus- ja velvoitevarastoinnit ja sitten tämä tilannekuva, niin siihen se oikeastaan niin kuin päätyy. Ja sen mukaan meillä on niin kuin meidän valtion päätöksentekijöillä on mahdollista sitten toimintaa sitten jatkaa. Tämä nyt oikeastaan niin kuin Huoltovarmuuskeskuksesta niin kuin hyvin nopeasti. Täällä on erilaisia pooleja. Nyt täytyy saada toi vaihtamaan. Kalvo menee tosta. Eli meillä on siellä erilaisia toimialoja, pooleja. Mä en näissä muissa en ole ollut mukana energiahuollossa, finanssialassa, eikä liikennelogistiikka ja tämmöisessä, mutta täällä elintarvikkehuoltopuolella niin me ollaan oltu jo aika monta vuotta siinä sitten mukana. Ja siellä erityisesti mikä meitä viljelijöitä kiinnostaa ja meille tärkein niin on tämä alkutuotantopooli. Ja meidän keskusjärjestö tai keskusliiton kehitysjohtaja on nyt samanaikaisesti oman tehtävänsä ohella myöskin elintarvike- tai alkutuotantopoolin sihteeri. Eli hänellä on aika hyvin sitten hanskassa tämä, että mitä tässä sitten pitää ja minkälaista tilannekuvaa tulee ja niin edespäin. Tämä alkutuotantopoolin tehtävä niin on meidän alkutuotannon turvaaminen, seuranta-analyysit, tuotantopanosten saatavuusohjeet, koulutus ja kaikkea tämän tyystä, mitä ollaan sitten tiivistyvässä määrin sitten tehty. Tuotetaan, niin kuin äsken kerroin, niin sitä viranomaisille sitä tilannekuvaa, yhteydenpitoa, päätöksentekoon vaikuttamista, missä voidaan mennä. Ja sitten tätä valmiuden ylläpitoa, koulutusta, sen tyylisiä, mitä kaikki. Ja kaikissa näissä kolmessa kohdassa niin me ollaan niitä jo sitten toteutettu ja oltu siinä mukana. Me ollaan, voisi sanoa, että Pirkanmaa on tässä kohti oltu niin kuin, jos se nyt ihan edelläkävijä, niin ainakin sillä niin kuin määrällisesti mitattuna, niin me on menty aika montakin kierrosta siitä, että kuinka tiloja, viljelypäälliköitä ja kaikkia tämän tyylisiä on koulutettu ja käyty sitten lävitse kohtuullisen johdonmukaisesti yhdessä ELY-keskuksen, joka vastaa tästä toiminnasta niin kuin koko tavallaan niin kuin viljelytoiminnasta poikkeusoloissa. Ja sitten siinä se keskeinen kouluttaja koko juoksijan maanpuolustuskoulutus eli MPK. Me ollaan oltu sitten mukana tässä myöskin sitten niin kuin tiedonvälittäjänä ja kannustamisen sun muuta. Mä väitän, että tuosta, kun tämä on koko valtakunnan tilasto, että lähes 100 kurssia, niin mä väitän, että Pirkanmaalla noista on vähintään neljännes sitten tehty. Sitä suuruusluokkaa on ollut. Meillä on ollut kuitenkin aika mittavaa tämä koulutus. Ja hyvä niin, koska nyt sille voi olla, että me sitten jollain muotoa sitä sitten tarvitaan. Toivotaan, että niin ei käy, mutta että meillä siihen valmius. No semmoinen hyvä esimerkki tästä nyt on se, että mitä tälle huoltovarmuudelle pitää tehdä. Ja se vaatii nyt poikkeustoimia. En mene näihin maatilojen kannattavuuskysymyksiin sen enempää, mutta että kyllähän tämä meidän tilanne kaiken kaikkiaan on ollut semmoinen, että nyt vaaditaan poikkeustoimia. Sanoin jo sen siemenviljan vapauttaminen varmuusvarastoista, mutta sitten viime viikolla tehtiin päätöksiä, että maataloudelle myönnetään tämmöinen 300 miljoonan euron huoltovarmuuspaketti, jos semmoista sanaa sitten käyttää tässä kohtaa. Se, että mitä se paketti pitää sisällään, niin ei ole vielä tietoa. Siinä on monta asiaa, mikä pitää käydä lävitse. Pitää EU:lta saada luvat, että miten tiloille voidaan maksaa. Ylipäätään tarkoitus on kohdentaa sitä tuotannossa oleville tiloille niin, että me varmistetaan se, että meillä tiloilla on mahdollisuus kylvää tässä. Runsaan kuukauden sisään taitaa kylvöt alkaa, vaikka vielä näyttää lunta olevan kohtuullisen paljon. Mutta se on tuon keskeisin sieltä. Yhtä kaikki, niin tässä on oikeastaan lyhykäisyydessään esiteltynä tämä poikkeusolojen häiriötilanteiden tekeminen. Eli keskeisin tekijä on meillä se alkutuotantopooli ja viranomaistoiminta. Sen niin kuin saaminen, niin kuin, että tilannekuva on oikein. Ja sitä kautta se sitten lähtee niin kuin purkaantuu, jos sitten meillä on semmoisia tilanteita. Mutta uskoisin, että ehköhän tästä nyt sitten kuitenkin toi kevät kun tulee, niin pellot lähtee taas kasvaan. Ja jos saataisiin sitten hyvä sato vielä, niin sitä kautta meidän niin kuin se
niin kuin tilanne ehkä tältä osin voisi niin kuin normalisoitua, niin kuin sanotaan. Ja toivotaan, että myöskin saadaan sinne tuota Putinin sodalle loppu ja sinne suunnilleen rauha. Näin, mieleni vastaan kysymyksiin. Tässä oli tämmöinen nopea 20 minuutin tai vähän vajaa, niin juoksu tähän huoltovarmuusasioihin. Niin siellä ei, se hiili ei ota sitä, kun siellä on se laserpointeri päällä, huomasin sen sitten. Mutta jos tulee kysymyksiä, niin mielellään siihen vastaan, mutta tämmöinen lyhyt katsaus sitten tähän aiheeseen. Ei näy, minä kiitän mahdollisuudesta. Hyvä, kiitoksia. Se oli tuhtipaketti sekin. Me jatketaan ohjelmaa sitten samoin tein. Eli nyt olisi sitten Maijan ja Riku Sipon vuoro sitten kertoa näistä sitten kokemuksista vähän, että mitä on vahingon jälkeen sitten tullut ja mitä asioita silloin on tarvinnut käsitellä. Joten olkaapa hyvä, Maija ja Riku Sippo. Kiitoksia. Kiitos. Ja tervetuloa sullekin. Kiitos. Meillä oli sellainen ajatus, että käydään läpi vähän tässä, niin ja nyt mun pitää huomata, että mä panen tämän vihkonin tuohon, enkä kolistele tuota pöytää enempää. Käydään läpi vähän semmoista keissiä. Sulle sattui takavuosina semmoinen tilanne, että broilerihallissa syttyi tulipalo. Mitä siinä tapahtui? Vuosi taisi olla 2004 marraskuu. Menin aamulla 7 kanalaan tekeen kanalatöitä ja avasin sitten niin kuin se huoltotilan oven ja tai semmoinen sosiaalitila siinä ja sitten totesin heti, että täällä tuoksuu aika voimakkaasti savuja. Oli aika tummaa pintaakin jo monessa paikassa ja siinä sitten kattelin, että oikealle lähtevän oven takana oli todennäköisesti jotain palannut, koska siinä oli oven karmit ihan mustana joka puolelta ja ei siinä vähän ihmettelin tilannetta ja sitten kyllä menin nopeasti siitä seuraavaan huoneeseen ja katsoin niin kuin ikkunasta sitten sinne eläintilaan, että onko eläimet kunnossa. No siellä leijuu semmoinen savu siellä hallissa ja sitten mä pakitin siitä kyllä ulos ja sitten soitto 112 ja odottelemaan palokuntaa, että ei siinä oikein siinä vaiheessa tullut mitään muuta mieleen tehdä, tietysti niin kuin alkusammutusta, mutta en lähtenyt avaamaan sitä ovea sitten, mikä näytti vähän tummahkolta, että ja ajattelin, että antaa nyt palokunnan hoitaa tästä eteenpäin. Joo. Takaraivossa oli tieto, että ei ehkä kannata päästää happea sinne tilaan, missä on mahdollisesti nyt vielä jotakin kytemässä. Niin, kyllä. Niin. Joo, ajattelin, että tuleeko sieltä sitten silmille, että kun ei tiennyt, että mikä palaa. Mutta sanotaan, että suurin piirtein pystyin kartoittamaan siinä sen tilan, että missä se palo todennäköisesti on. Niin, joo. Ja se oli sitten, että se ei ollut hallin puolella, vaan se oli jonkinlaisessa tämmöisessä huoltotilassa. No joo, siinä on niin kuin sosiaalitilasta oikealle mennään semmoiseen huoltotilaan, mistä sitten jatketaan sitten niin kuin hygieniasulun kautta eläinpuolelle, niin se oli siinä tilassa. Joo, okei. Ja sitten sä soitit palokuntaan, niin mitä sitten niin kuin käytännössä siitä lähti sitten, paitsi että palokunta tuli, niin mitä sitten tapahtui? No joo, palokunta tuli paikalle ja muistelen itse asiassa, oliko siinäkin vielä semmoinen, että siinä oli aikaisemmin jostain syystä johonkin hälytyskeskukseen soitettu ja ne ei tiennyt sitä osoitetta ja ne meni silloin aamullakin muistaakseni väärään osoitteeseen. Mm. Siinä on naistenlinnan polku ja naistenlinnan tie hyvin lähekkäin, niin oli mennyt sinne naistenlinnan tielle, että siinä jouduttiin vielä vähän soittelee uudestaan, niin, että tulkaa nyt oikeaan paikkaan. He tuli ja mä avasin heille sitten sieltä yhden toisen oven ja he meni sieltä sitten tavallaan vähän sen rakennuksen läpi sitten sinne siihen tilaan, missä se palo oli. Siinä sitten jännänä odotettiin, että mitä tapahtuu, kun se sen oven avasi, mitä mä en itse uskaltanut avata, mutta siellä oli sitten käynyt niin, että tulipalo oli sammunut. Siellä ei enää palannut mitään, mutta siellä oli kyllä palannut koko huone
ja kaikki sen huoneen sisällä olevat tavarat ja pempeleet ihan totaalisesti. Joo. Ja siellä oli siis syttynyt kurottaja. Kurottaja oli siinä huoneessa jo ja kurottaja oli syttynyt. Joo. No selvisikö se, että miksi? No todennäköisesti sulaketaulusta tai mittaritaulusta. Että siinähän kävi sitten niin kuin poliisikin tutkimassa sen tilanteen ja he totesivat, että se siellä on syttynyt. Ja, joo. Ja tota noin. Joo. Noin. Kurottajan hytissä oli palosammutin, joka oli sitten lämmöstä räjähtänyt sinne hyttiin, niin se on todennäköisesti sitten sammuttanut sen tulipalon. Just. Käsittämätön tuuri niin kuin kauheassa vahingossa, että kuinka paljon niin kuin enemmän olisi voinut tapahtua, jos ei olisi niin kuin tämmöinen automaattialkusammutus tapahtunut siinä vähän niin kuin vahingossa. Joo, kyllä. Ja kaikki, sanotaanko tuosta silmien korkeudelta ylöspäin, kun on noin 4 metriä korkea tila, niin kaikki siitä ylöspäin oli kyllä erittäin pahasti palanut ja sulanut. Siellä on paljon muoviosia. Ja katku oli vallan kauhea. Sitten siinä samassa huoneessa on niin kuin kanalan rehunjakojärjestelmä, että tavallaan siiloilta tulee rehu siihen, missä on sitten vaaka siinä huoneessa ja siitä lähtee sitten vaakalta rehu kanalaan eteenpäin, niin nekin oli kaikki palanut ja sulanut. Siellä oli vaan semmoisia niin kuin erinäköisiä möykkyjä. Just. Möykkyjä, mitkä oli sulanut mielenkiintoisen näköiseksi. Joo. No mites sitten käytännössä se broilereiden, sulla oli kuitenkin hallissa linnut silloin ja oliko se niin, että ne ei ollut kauhean vanhoja vielä siinä kohtaa? No linnut oli tullut edellisenä päivänä, että ne oli niin kuin 1 vuorokauden ikäisiä ja kyllä mä heti sitten kun palokunta oli todennut tilanteen, että ei pala, niin varmistelin sitten niin kuin hallin ilmastointia ja tällainen näin ja kyllä se savu sieltä sitten lähti niin kuin ilmastoinnin mukana pois ja ei siitä niin kuin, ei linnut ollut niin kuin oikeastaan moksiskaan siitä, että se siellä oli kuitenkin ilmastointi päällä, niin se oli pitänyt sen savun siellä niin kuin ylempänä, että kyllä linnuilla oli todennäköisesti ollut ihan raitista ilmaa koko ajan. Joo. Mut rehujakojärjestelmä oli tuhoutunut. Niin. No se saatiin sitten jotenkin korvattua vai oliko siellä sen verran kuitenkin niin kuin niissä. No joo, sinne ajetaan aina ennen untuvikkojen tuloa iso rehumäärä, mikä riittää käytännössä 2-3 päiväksi rehua siinä niille pienille linnuille. Et sikäli ei ollut niinku hätä tai semmoinen kiireellisyys sen takia, mutta kyllähän se tietysti niinku mielessä siinä heti on, että miten se rehujakojärjestelmä saadaan niinku toimimaan. Ja ehkä sitä niin kuin alkukin enemmän itse miettiin siinä sitten sitä, että missäs mä nyt saan niin kuin uuden moottorin ja noita rehuputkia ja kaikkea sähkölaitteita ja muuta, kun palokunta vielä siinä niin kuin touhusi tavallaan omiaan varmisteli kaikki, nehän kolus sen rakennuksen ylty ympäriinsä kierteli ja niin. Välikatot ja kaikki, ettei missään todellakaan ole enää mitään. Ja, joo. Niin itsellä oli sitten ehkä enemmän ajatukset jo siinä, että miten tämä homma laitetaan niin kuin toimintaan taas. Kyllä, joo. No missä kohtaa siihen tuli vakuutusyhtiö? No, kun tuommoinen tilanne on päällä ja vaikka siinä rationaalisesti koittaa ajatella, että eihän tässä mitään, ihmisiä ei ole loukkaantunut, eikä eläimet on kunnossa ja tällainen, niin kyllä siinä silti on semmoisessa pienessä shokkitilassa. Sen niin kuin tajuaa sitten jälkeenpäin ja siinä on tämä nyt sitten palomestari, joka sitä palomiehiä siinä johtaa, niin hän sitten tuli niin kuin kysyä multa, että missäs, että onko vakuutuksia ja missä vakuutukset on ja mä sitten kerroin ja mulla on semmoinen mielikuva, että hän soitti vakuutusyhtiöön silloin aamulla, mutta en ole kyllä ihan varma. Joo. Mutta kun hän sitten tuli hetken päästä kysyä multa, että kyllä hän sanoi mulle, että juu, vakuutukset on kunnossa, kuka siivoo? Ja mä katsoin sitä siinä vähän hölmönä, että kai mä oon siivousainetta kaupasta ja rupeen hieroon, että puhutaanko
mutta sitten se ehdotti siitä jotain siivousfirmaa, ja mä sitten, että no joo, että jos se niin kuin vakuutusyhtiölle käy, niin tehdään näin. Joo. Ja kyllähän se on ihan karmeita, kun tuommoinen muovikin niin kuin palaa, niin se noki on niin kuin niin rasvasta, että se tarvii kyllä ihan erikoissiivouksia ja puhdistusaineet, että siitä pääsee eroon. Joo. Niin se haju jää pitkäksi aikaa. Jouduttiinko siellä ihan niin kuin uusiin pintoja vai saatiinko ne kuitenkin sieltä? No kyllä siinä jouduttiin, käytännössä sen huoneen pinnat jouduttiin uusiin kokonaan. Joo. Ja viereiset huoneet siivottiin, mutta kyllä se savu tietysti menee joka paikkaan. Että se oli aika kitkerä tuoksu pitkän aikaa. Ja siis tästä on nyt 18 vuotta ja yhä edelleen, jos ottaa siellä jotain huoltokansioita tai muita, niin joita ei nyt välttämättä joka päivä availla, niin kun avaa sen kansion, niin sieltä tulee se tuttu tuoksu. Just, joo. On jäänyt mieleen. Niin kuin, joo, kyllä. Joo. Jos sä nyt niin kuin jälkikäteen mietit, niin onko sulla sellainen olo, että sä olit varautunut tällaiseen tilanteeseen niin paljon kuin yleensä oli mahdollista? No, en ollut varautunut. Onhan sitä nyt aina mielessä niin kuin jotain juttuja, mitä tekee, mutta aika ehkä huonosti joo. Ei silloin ollut vielä vaadittu niin kuin esimerkiksi palohälytysjärjestelmää kanalaan, ja semmoinenhan hankittiin sitten heti sen jälkeen, että mullehan olisi tullut siitä sitten jo paljon aikaisemmin aamuyöstä hälytys, koska se on todennäköisesti joskus 2-3 aikaan ehkä siellä syttynyt palannut, että olisi tullut, ja päävirtakytkimet tuli sen jälkeen kaikkiin koneisiin, ja siellä kyllä meillä niin kuin kaikki tietää, jos näen aamulla, että päävirtakytkintä ei ole edellisenä iltana otettu pois päältä, niin siitä saa kuulla kunniansa, mutta siitä on tullut kyllä semmoinen niin automaatio. Onneksi ne on nyt jo uusimmissa koneissa tietysti automaattisia päävirtakytkimet, mutta se on ihan niin kuin ehdoton, että on se kone sitten missä hyvässä pihalla tai sisällä rakennuksessa, niin ne on niin kuin, ne on ainakin nyt niin kuin muutettu. Joo. Ja sen jälkeen varmaan tuli asennettua moneen muuhunkin rakennukseen palohälytinjärjestelmä. Joo. No, sä siitä sanoitkin, että päävirtakytkimet tuli. Onko sulla jotain muuta mielessä, mitä palon jälkeen olisi tehty eri tavalla, niin kuin ihan semmoisessa arjen tekemisessä? Tai esimerkiksi, kun oli siitä puhe, että sulla on niin kuin rakenteilla halli, niin onko siinä otettu jotain sellaisia asioita huomioon, joita ei silloin, kun näitä aikaisempia halleja tehtiin, niin vähän niin kuin tästä näkökulmasta? No, ei nyt oikeastaan, että tietysti ihan rakennus on etukäteen jo tarkastettu piirustusvaiheessa niin kuin paloviranomaisilla, mutta kaikki ne nyt on niin kuin otettu huomioon, että palokatkot ja tämmöiset ja sammuttimet ja palohälytinjärjestelmät ja muut tulee, että semmoinen me käytiin niin kuin sen jälkeen läpi että missä meillä niin kuin palosammuttimme sijaitsee ja millä korkeudella. Joo. Että me tuotiin niitä niin kuin lähemmäs niin kuin kulkuovia. Että sä joudut kävelemään monta metriä siellä. Niin, semmoista niin kuin harkintaa, että missä palo voi olla, mistä se voi lähteä ja mistä sä otat sen alkusammutuskaluston, ettei sitä tarvitsisi niin kuin ainakaan hakea syvältä sen rakennuksen sisältä. Joo, kyllä. Sitten, että toki sitten aina niin kuin naapurirakennuksesta löytyy, mutta semmoisia asioita varmaan mietittiin. Joo, kyllä. Joo. No, huomasitko sä, että se olisi, kun sä siitä sanoit, että siinä alussa varsinkin, niin kuin, että jonkinlainen semmoinen niin kuin sokkitila on päällä ja varmaan siinä niin kuin on tiettyjä jotain semmoisia, että omasta käyttäytymistä huomaa jotain juttuja, mutta huomasitko sä muuten niin kuin vähän pidemmällä tähtäimellä, että oliko sillä jotain, niin kuin, että miten se vaikutti psyykeen, että tuli tommoinen niin kuin tapaus? No, kyllä tommoinen tuhoutuminen on henkisesti raskas. Senkin huomaa sitten vasta jälkeenpäin, että
kyllä se aiheuttaa niin kuin siis se semmoista niin kuin semmoista henkistä alennustilaa, kun sä sitten kuitenkin siinäkin niin kuin koko ajan työt jatkuu siellä eläintiloissa ja muuta, ja sä meet joka päivä siihen, ja se kesti varmaan kaiken kaikkiaan melkein 2 kuukautta siivota ne jäljet siitä, että se on semmoista, kun yleensä sitä elämää elää ja ajattelee vähän eteenpäin ja suunnittelee asioita ja vähän uusia juttuja ja sitä ja tätä, ja sitten tuleekin tuommoinen täystuho siihen, joka on sun silmissä pitkän aikaa, niin kyllä se niin kuin henkisestikin on raskas. Mutta semmoinenhan on niin kuin, ehkä siinä oppii tosi paljon sitä, että maailma on niin kuin tavara täynnä, että me heiteltiin sieltä sitten niin kuin roinia roskalavalle ja kirjattiin ylös, mitä siellä huoneessa oli, ja sitten ostettiin niin kuin uudet tilalle, että se on semmoista vähän niin kuin, että siinä sen niin kuin tunsi ihan konkreettisesti, että näillä ei ole mitään väliä näillä, että kun vaan niin kuin ihmisille ja eläimille ei tapahdu mitään. Että se on. Ja samoin sitten tietysti se koneeraato oli siinä jonkun aikaa sitten pihassa, että sekin oli aika karun näköiseksi meni kyllä. Joo. Niin, että vähän aikaa tavallaan semmoinen niin kuin tietynlainen niin kuin arvojärjestys, tärkeysjärjestys, niin kuin semmoinen kela käy päässä, että että mitä kaikkea olisi ehkä voinut tapahtua, jos. Ja Joo, kyllä. Ja se on toisaalta ehkä tärkeätäkin, koska tavallaan ihminenhän aina sit siitä kyllä niin kuin myöskin käy sit läpi niitä, että mitäs mä voisin tämmöisistä oppia, että jotenkin ja niin kuin yleensä semmoista, että muistan itse, kun niin kuin, mulla on ollut pari semmoista tilannetta, että on varastettu, jos multa varastettiin Avantti, ja sitten varastettiin klapikone, niin molemmissa tapauksissa niin kuin tavallaan se semmoinen, mikä niin kuin fiilis, että vaikka vakuutukset oli kunnossa, sai korvauksia ja kaikkea muuta, mutta niin kuin se fiilis siitä, että niin kuin tavallaan siihen omaan elämän piiriin tulee jotain sellaista, johon mä en voi vaikuttaa ja joka niin kuin tietyllä lailla horjuttaa semmoista omaa turvallisuuden tunnetta. Sitten toisaalta mietin just, että ihan kiva, että en esimerkiksi osunut jonkun Avanttivarkaan kanssa siihen samalle, että parempi varmaan kaikkien kannalta, että se vei Avantin ja että mä olisin siihen sitten mennyt vielä, että mitä sä oot täällä tekemässä, niin, että kyllä. Siitä tuskin olisi mitään epäseurannut. Joo. Niin, mutta että jotenkin se kesti hyvän aikaa ennen kuin, niin kuin että vähän aina katteli ympärillensä siinä kotona, kun kuljeskeli, että niin kuin, ja vähän aina aamulla kävi semmoista, että onko kaikki tallella. Että et jännästi se niin kuin vaikuttaa semmoiseen jotenkin fiilikseen. Kyllä, joo. Mm. Joo, on ihan sama siis varmaan yhä edelleen. Mm. Mullakin on hakelämpökeskuksia, niin välillä jos se käy siellä vähän taukoliekillä tai sillain, niin siihen pihaan saattaa tulla vähän semmoista palaneen kärven. Heti on kyllä aistit niin kuin herkkänä, että mitä tapahtuu. Joo. Että kyllä sillain on. Joo. Kyllä se on siinä mielessä muuttanut. Joo, kyllä. Jos pitäisi kollegoita ohjeistaa jotenkin, niin minkälaisia asioita tulee mieleen, että mitä niin kuin sun mielestä nyt ainakin niin kuin toimivalla maatilalla pitäisi jotenkin, niin kuin, mihin varautua? Näiden palojen suhteen. No kyllä, palohälytinjärjestelmähän on ihan ehdoton, semmoinen, mikä lähettää kännykkää viestin. Ja mahdollisuuksien mukaan tietysti ehkä sitten sitä alkusammutuskalustoa, että joko sammuttimia tai sitten niin kuin sprinklereitä tai sitten paloletkuja, että jos on mahdollisuus saada sitten niin kuin paljon vettä siinä tontilla, mutta ne usein on aika haasteellisia saada niin isoja vesimääriä sitten, mutta kaikkea tämmöistä. Mutta on siinä aina sitten se, että ehkä sitä just, että osaisi havainnoida sen, että mikä palaa, että ei mene sinne sörkkiin sitten vaikka vedellä, että sieltä voi tulla sitten, niin kuin, että kyllä se sitten on kuitenkin kaikkein paras niin kuin katsoa, pystyykö alkusammutuskalustolla jotain itse hoitaa, ja jos ei pysty, niin ehkä semmoisella alemmalla riskillä siitä, niin kuin, ja sitten, sitten niin kuin se palokunta heti paikalle, niin kuitenkin tietää sitten, että kun maatilallakin voi olla
voi olla erilaisia aineita, mitkä palaa tai sähköpaluja tai, tai muuta, niin, niin, niin kyllä se sitten ehkä kannattaa jättää niin kuin heidän arvioitavaksi, miten tätä paloa sammutetaan. Joo, siis just toikin niin kuin tavallaan se, että mitä alussa sanoit, että totesit, että sinä et mene sinne, niin se voi joskus olla niin kuin kuitenkin se kaikkein viisain vaihtoehto, että kun et yhtään tiedä, että mitä sieltä vedät henkees. No juu, niin. Juuri näin. Mm. Joo. Joo, käry oli jo aika ikävä siinä vaiheessa. Joo. Ja vakuutukset arvatenkin on ihan semmoinen oleellinen asia. No vakuutukset on tosi tärkeä juttu ja tietysti itse kyllä pitänyt tuommoisissa niin kuin aina täysarvo tai laaja tai millä nimellä niitä kutsutaan, mutta kyllä se niin kuin helpottaa tietysti sinne sitten vakuutusyhtiön kanssa asiointia ja kyllä ne vakuutukset niin kuin aina korvaa kaikkea, mutta aina tuommoinen niin kuin tulipalo, niin on se myös taloudellinen menetys, että ei se, koska se ei kuulu siihen semmoiseen niin kuin yrittämisen tai elämisen siihen virtaan, että sä oot suunnitellut, että sä meet näin ja sulla on jotain investointeja tulossa ja muuta ja se sitten niin kuin tavallaan tuhoaa yhden nurkan siitä sun bisneksestä, että vaikka se niin kuin korjataan ja taloudellisesti mennään siitä niin kuin suht hyvin eteenpäin, niin silti se on aina semmoinen niin kuin pieni niin kuin takapakki. Väkisinkin. Ja väkisinkin myös se on aina pieni taloudellinen. Joo. Niin siinä on pelkästään se, että kun on alvillista toimintaa, niin alvin osuuksia ei vakuutus korvaa ainakaan niin kuin kalustoissa ja tämmöisissä, niin se, että sitten niitä alvilaskuja sieltä voi tulla vaikka niin kuin tavallaan sinällään se kone korvattaisi. Niin kyllä joo. Joo. Ja sitten toki niin kuin säkin sanoit, että ainakin pari kuukautta siinä meni, niin kyllähän se siinä päivittäisessä toiminnassa ja prosessissa on pari kuukautta tietyllä lailla joku niin kuin poikkeama, kun siinä on jotakin niin kuin muutakin toimintaa, että vaikuttaa enemmän tai vähemmän, mutta varmaan niin kuin alussa enemmän ja sitten kun rupeaa, niin. No sekin tietysti, että siihen kun mekin nyt broiler-kasvattamossa koitetaan pitää vierailijoiden määrä mahdollisimman pienenä tai ylipäätään niin kuin ihmisiä, jotka niin kuin tulee sinne, ettei siellä nyt paljon kävisi muuta kuin tilan väkeä tai hoitajia tai tällainen näin, niin sitten sinne tuleekin niin kuin monta miestä siivoilee joka aamu ja koko päivän siinä ja sitten olet siinä niin kuin tarkkailemassa, että pysyy kaikki hygieniarajat kunnossa ja muuta, koska he työskenteli just siinä huoneessa, missä se on ja mistä mennään sitten sinne kanalaan, semmoista kaikkea niin täytyy siinä sitten olla tarkkana ja selostamassa. Joo, kyllä. No säilytetäänkö kurottajaa edelleen samassa huoneessa, josta menee rehuja? No kyllä se siinä toisinaan on, mutta harvemmin. Niin, joo. No toi, oliko sun mielestä niin kuin vakuutusyhtiön kanssa niin kuin prosessi ihan niin kuin sillain sujuva, niin kuin se nyt tämmöisessä tilanteessa voi olla? No oli kyllä. Joo. Oli kyllä ihan oikeastaan mutkaton, että tästä nyt on hetki aikaa, mutta ei tule ainakaan niin kuin mitään mieleen sellaista, että usein semmoiset jää vähän sitten niin kuin tarinoina mieleen niin, pyöriin, että kyllä, oli semmoinen kyllä, juttu, mutta siitä ei tule nyt kyllä yhtään sellaista juttua, että se niin kuin tältä pohjalta niin voisi sanoa, että se varmaan sujuu niin kuin ihan mallikkaasti. Joo. Ja semmoinen nyt tuli vielä mieleen, että se oli tosiaan jännä, kuinka sitä itse niin kuin alkoi ajattelemaan siinä sitä, että no mites me saadaan nyt kanalla toimimaan, vaikka siinä oli aikamoinen tuho ympärillä. Mutta kyllä me sitten illalla kello 19 lähti rehukaira pyöriin. Että, niin just. Että se nyt sattui siinä onni onnettomuudessa tietysti, että oli ihan arkipäivä. Joo. Muistaakseni torstai-aamu ja siitä sitten soiteltiin vähän maakuntaan ja löytyi sen verran niin kuin kalustoa. Jotain on toki itselläkin oli varastossa, mutta sieltä esimerkiksi ne kaikki 5 moottoria tuhoutuu, että ne täytyy sitten niin kuin hommailla ja muuta. Että, mutta kyllä ne siitä sitten pikkuhiljaa. Joo.
no kohtuullisen lyhytaikaista kuitenkin siinä, mutta se taitaa olla broilereiden kanssa vähän sillain, ettei ne hirveän pitkiä ne ajat voi olla. Niin kuin... Niin. Yleensä minkään no, poikkeaman kanssa. Että... No joo, ei, että jos ajattelee, että olisi ollut kasvatuksen loppuvaihe, no. että kun rehua tarvitaan ihan niin kuin koko ajan, rehukaida pyörii, niin, niin tota, siinä olisi ollut aika paljon kiireempi. Et sit, sit on, ja olisi ollut myös niin kuin paljon ongelmallisempi se, se ehkä se, se, no, se koko tilanne siinä. Joo. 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 Että... Mutta sitä se, että se vahinko tulee, milloin sattuu, sitähän ei voi tietää se. Ei. Se tapahtuu, kun se tapahtuu ja sitten, sitten mennään niissä olosuhteissa. Joo, niin ja siis se on varmaan niin kuin ihan fakta, että kaikille joskus jotain tapahtuu, että harva pystyy tässä elämässä jotenkin sillain toimiin, että ei tule yhtään kriisiä koko elämässä vastaan, että oli se sitten hallinpalo tai varkaus tai sairastuminen tai mikä hyvänsä. Että sikäli semmoinen niin kuin vähän etukäteismiettiminen on ihan, ihan niin kuin järkevää, että ja jotenkin ehkä sekin, että sen hyväksyminen, että millään ei voi ihan kaikkea ennakoida. No joo, ei, ei, että vaikka sitä mielikuvitusleikkiä koittaa käydä, niin ei, ei siinä silti aina pysty niin kuin ennakoimaan kaikkia asioita, mutta mitä enemmän... Ja mitä paremmin sitä pystyy ja sitten ehkä vähän sitten lukemalla just vaikka jotain netistä niin kuin muiden varautumissuunnitelmia tai tämmöisiä, niin ehkä sieltä löytää aina idea sieltä, idea täältä, että voisiko toi toimia meillä. Niin, niin niitähän voi sitten aina niin kuin kokeilla. Niin, kyllä. Joo. Joo. Joo, kiitoksia. Tota, päästetäänkö me seuraavaksi vakuutusyhtiön edustaja ääneen, niin voisitte kertoa ehkä vähän paremmin sieltä vakuutuksen näkökulmasta, että minkälaisia asioita voidaan ottaa huomioon. Päästetään vaan. Mm. Kiitos. Näin. Kiitoksia Maijalle ja Riku Sipolle. Ja tota, nyt kun tässä on käyty vähän tuommoista maatilan vahinkotapahtumaa lävitse yrittäjän näkökulmasta, niin käydään nyt seuraavaksi sitten näitä vahinkotapahtumia sitten vakuutusyhtiön näkökulmasta. Korvausjohtaja Tapio Kärkelä, tervetuloa. Kiitoksia ja hyvää iltapäivää kaikille kuulijoille. Hienoa. Me tota, ei... Höpistä tuossa enempää. Mä uskon, että sä voit esitellä itsesi ja kertoa vähän että mitä tehtäviisi kuuluu ja mitä on sitten ollut mukana. Mä laitan täältä esitykseen sitten vielä kanssa jakoon, niin ollaan sitten sitä myöten valmiita. Joo, päästään. Mistä pääsee kelaan sun koneella? Siirrytään tuo hiiri tonne, niin saa sitten tuolla, onko sun tuolla joko tuolla tai sitten joo, hiirellä. Selvä. Kiitoksia. Ole hyvä. Joo, hyvää iltapäivää kaikille ja tosiaan tota, niin, Kärkelä Tapio ja Lähi-Tapiola Pirkanmaa ja tuossa korvauspuolella toimin, eli tota, itsellä korvausorganisaatio on niin kuin alla ja sitten yritän toimia sen tukena ja mitä sitten kaikkea aina tulee päivän mittaan, niin epäselvyyksiä tai ajatuksia, mitä katsotaan ja puretaan. Kaiken, että kaikki sujuisi mahdollisimman hyvin ja ainahan se ei välttämättä niin hyvin mene kenenkään päivässä, että niitä vastoinkäymisiä tulee. Ja olin kuuntelemassa tuossa äsken tota edellisten puhujien ajatuksia ja näkemyksiä ja tuli tosi hyvä alustus tähän mun esitykseen ja ajatukseen, kun tota itse en ole millään lailla ennemmin käyty läpi, että mitä kertoisin, mutta otin sitten pikkusen tota palopuolta tuohon omaa esitykseen. Tätä ei vaihda. Vedä sieltä, katso sille näytölle, niin tota, eli tänne oikealle.
Nyt se ei, kun äsken vilahti täällä puulla. Nyt pitäisi vaihtaa. Klik. Hiireen. Nyt. Ei vaihda ennen. No nyt vaihtaa. Nyt vaihtaa. No, niin, joo. No joo, siinäpä alkukankeutta niin. Mutta tota niin, tuossa oli puhetta palosta ja me ollaan itse tutkittu omasta kannasta hiukan, eli tota, noin 40% viljelijöistä on itse kokenut, että tilalla on ollut tota paloa ja paloturvallisuuteen liittyviä huolenaiheita. Ja sitten näistä, just näistä sammutushommista, mitä oli tuossa myös puhetta, niin reilu puolet on tota niin, täysin tai jokseenkin samaa mieltä siitä, että avunsaanti olisi riittävän nopeeta. Ja sitten taas 30% sitä mieltä, että se avunsaanti sinne palopaikalle ei ole riittävän nopeeta. Ja ymmärrämme tietysti nämä pitkät matkat ja muut. Ja sitä kautta tietysti tämä alkusammutuskalusto ja niiden käyttön osaaminen tietysti tilalla tulee aina yhä tärkeämmäksi ja tärkeämmäksi. Ja tietysti tuossa oli myös tuosta parotin järjestelmästä, niin mitä kertoi, että Rikukin on tilalle sitten ottanut, mutta sekä ei joka paikassa tietysti toimi. Ja tota niin, meillä kannassa, mitä on ollut, niin kolme tuommoista pääkohtaa, eli tota, sähkölaitteet tietysti, kun ne on yleistynyt maatilalla ja tilakoot on kasvanut ja automatisoitunut, niin sitä kautta ne on niitä riskikohtia ja niiden kunnospito ja tietysti huolehtiminen niistä kunnossapidosta. Työkoneet tuossa tulikin esille, niissä sähköpalot ja sitten on tietysti lämpökeskukset, viljan kuivaamot ja hakelämpökeskukset. Ja niissä on niin kuin näitä häiriöitä ja paloja eniten. Työkoneiden paloja, niin tota, niissä tietysti meillä 19 vuonna oli tuommoinen 38 kappalta, kattaa koko maata, mitä meidän kannassa on ollut, ja sitten juuri nämä vaaratilanteet niissä, eli tota, jos ne on varsinkin yksittäin tuolla samoissa tiloissa, missä tila, tuotantotiloissa, niin tota, ne aiheuttaa sitten mahdollisesti syttyessään omia aikoja niin suurempia paloja ja paloriskejä. Ja niin kuin kuulimme tuossa erilaiselta puhujalta, niin koneita ei enää säilytä ihan samalla lailla ja samassa paikkaa, missä ennen. Eli niiden säilytyspaikka olisi aina joku tietty ja mieluummin oma palo-osasto, missä niitä olisi. Niin se olisi ainakin semmoinen, mikä ensimmäisenä otettaisiin huomioon. Samaten tuli puhe näistä päävirtakytkimistä ja eri pienkuormaajienkin paloja oli 15-18, niin 30 kappalta ja niistä maksettiin rapia pari miljoonaa korvauksia tuona aikana. Sittenhän oli tällä tietyllä konetyypillä Avantilla oli näissä omia kehitysongelmia ja niissä tuli ne takaisinkutsuja ja niitä korjattiin ja päävirtakytkimiä uusittiin ja johtosarjoja, mitkä oli. Eli lähinnähän sitten se päivittäinen huolto tai viikoittainen huolto näissä, että katsottaisiin ne johorot ja niiden hankaumat ja muut, niin se olisi tämmöistä hyvin tärkeää ennaltaehkäisyä, ettei jouduttaisi mihinkään isompaan palokatastrofiin. Sitten lämpökeskukset. Niissä onneksi tietysti ei ole enää sillä lailla kuin ennen vanhaa. Niitä oli vähän niin samoissa tiloissa. Ne on vähentynyt. Siellä on lainsäädäntö muuttunut. Sinne on tullut sammutinjärjestelmiä. Sinne on tullut sulkusyöttimiä ja muita, että se varmuus on parantunut, mitä ennen aikaan on ollut. Mutta nämä, sitten näiden automatiikka- ja sammutinjärjestelmien tietysti kunnossapito ja toimivuus, onko ne järjestelmät kunnossa ja toimiiko ne, niin niiden testaus ja muu, niin tota, kannattaisi varmasti joskus ainakin kokeilla. Viljakuivaamoissa kuivuriuuneista on, lähtee pääasiassa ja siellä tietysti pöly, roskat,
viljat ja ruoste, mitä voi lähteä liikenteeseen ja sinne viljankiertoon aiheuttaa niitä tulipaloja. Ja samaten sitten, kun näitä uuneja katsotaan, niin itsekin olen nähnyt ja katsellut semmoista, että on se uunin jostakin syystä on revennyt tai repee hitsaussaumoista lämmön liikkeistä, niin niiden tarkastaminen tai tutkiminen aina syksyllä, niin tosi tärkeä tapahtuma. Nuohokset tuli niissä kans viranomaismääräyksiin, että kerran vuodessa niin 19. Se siellä. Ja mitä tuossa erillisestikin puheenvuorosta kuultiin, niin kukaan näissä ei voita. Että tämä ennaltaehkäisy näissä on niinku se paras tapahtuma, että pystyttäisiin torjumaan sitä, ettei sattuisi mitään, koska kumminkin tosiaan se vakuutus korvaa sen niin kuin taloudellisen aseman siihen vahinkoa edeltäneeseen tilaan, että kaikki tämä tuska ja muu jää sitten vielä sinne viljelijän harteille. Sitten nämä palohälytin järjestelmät, tosiaan niitä ei ole valtaosassa tiloja. Ja 14 tuli lainsäädäntö, että sen jälkeen isommissa remonteissa ja muissa niitä on laitettu, mutta lähinnä koskee näitä karjatiloja, että siellä on sitten taas tietyt tilat pois suljettua. Ja tiedämme, että järjestelmäongelmat, nämä on haastavat paikat, nämä karjatilat ja niiden toimivuus muu, niin on ongelmia. Sitten ehkä tämä, kun sähkölaitteet ja muut, kun koko ajan se on meidän työympäristömme, niin se ehkä on liikakin tuttu meille ja emme ehkä kaikkiin sitten aina reagoi riittävän nopeasti, että siinä sanoisin, että kannattaa sitä asennetta kääntää siihen malliin, että ne aina mahdollisimman nopeasti korjattaisiin ja laitettaisiin, niin se on pienin riski kuitenkin se ennaltaehkäisy. Sitten otin tuohon pienen tilaston sillä lailla, että mitä 17-20 niin palovahinkoja Lähi-Tapiolan ryhmässä on ollut, eli 4 vuoden aikana 805 paloa, mitä on kirjattu tulipaloksi tai paloaluksi, ja niistä korvauksia on maksettu 32 miljoonaa vähän päälle. Että niitä toki sattuu yllättävänkin paljon, ja aina pitkäaikainen tapahtuma tilalla ja tuo pitkät tuskat ja ongelmat siihen toimintaan, vaikka se taloudellisesti pystyttäisi tosiaan hoitaa, mutta kaikkea muuta. Ja itse lähtisin siitä, että ne vakuutukset pystytään korvaahan niin, että ne olisi ajan tasalla. Eli siellä olisi ne henkilövakuutukset, siellä olisi se omaisuusvakuutettu, irtaimisto, tuotantoeläimet, koneet, laitteet, toiminnan vakuutukset, jos siellä on muita semmoisia omaisuusryhmiä, mitkä ei kuulu noihin vakuutuksiin, ja liitännäiselinkeinot ja muut. Ja tosiaan se vakuutuksen ajantasalla pitäminen, koska siellä tulee todella paljon niitä muutoksia ja tilalla tapahtuu, vaihdetaan koneita ja muita, ettei ne jäisi sitten vakuuttamatta tai tiedetään, että mitä on vakuutettu ja miten on vakuutettu. Että itsekin on monta kertaa sanonut, että mieluummin isommalla omavastuulla, mutta että se riski, iso riski olisi vakuutettu ja säästetään sitten siitä omavastuun kohdalla sitä vakuutusmaksua tai jollei sitä riskiä vakuuteta kunnolla, niin se tappio on paljon suurempi. Ja ensimmäisenä se lähtee sitten, kun sattuu vahinko, niin että me saamme sen tiedon. On se sitten hätäpalvelunumeron kautta, eli meidän oman palvelunumeron kautta. Ja tuossa mitä Rikukin puhuu tuossa edellisessä puheenvuorossa, niin myös tätä viranomaispuolta ja palopaikalta aika monesti meille soitetaan ja sitä kautta saadaan tieto. Tai sitten meidän yhteyshenkilölle, kuka tilalliselle on meiltä päin, niin hänelle vaan tietoa. Tai sitten jos on yhtiö auki, että on arkipäivä ja päiväsaika, niin suoraan yhtiöön. Mutta lähinnä se, että saadaan mahdollisimman nopeasti se tieto meille. Sen jälkeen tietysti me katsotaan se vakuutus, mitä on.
Sitten saadaan sinne jälkivahinkotorjunta, töiden käynnistäminen, mitä on tapahtunut, suojauksia, lämmityksiä, kosteuden torjuntaa, palokaasujen suojausta. Että siellä on tosi paljon kaikkea, mitä sitten otetaan huomioon, mitä on tapahtunut ja mitä joudutaan tekemään. Samoin just tuossa, missä oli, että eläinten siirrot, ruokinnat, muut, mihinkä saadaan niitä turvaa ja muuta, niin saataisiin meiltäkin päin se apu lähteen mahdollisimman nopeasti. Sitten itsellä tässä ei ole mitenkään tärkeysjärjestyksessä nämä asiat, mutta sitten tietysti tuo työterveys ja tilalta päin. Tarvitaanko jotakin riskiryhmää perustaa, että saadaan apua sille tilan vastuuolijoille, henkinen riski, muut, mitä taas me emme voi suoraan auttaa, mutta saadaan apua sinne. Vahinkotarkastuskohteelle mahdollisimman nopeasti, koska se auttaa sitten taas siellä, että tiedetään, että siellä ollaan mukana ja saadaan se prosessi käyntiin sieltä alusta asti. Sitä on opittu, että yhteyshenkilö nimeäminen, niin yritetään nimetä sinne yhteyshenkilö, kehen ollaan yhteydessä, että se olisi mahdollisimman helposti, ettei siellä ole montaa säätämässä sitä, tiedettäisiin aina, mitä on sovittu ja missä tilanteessa menneen. Mahdolliset ennakkokorvaukset heti siinä alussa, jos on tarvetta, niin saadaan se tilan toimintaa eteenpäin. Sitten sinne tulee palosyyn tutkintaa, jonka suorittaa yleensä viranomainen ja palokunta. Tuhoutuneen omaisuuden irtaimistoluettelot tai yleensäkin luettelot, mitä on tuhoutunut ja niiden kerääminen. Omaisuuserien arvojen määrittäminen siellä tilalla päin ja sitten meillä mitä on, mutta jos siellä on niin karjaakin mennyt, niin tarvitaan ulkopuolisen apua ja arviointia, että saadaan niistä arvot esiin ja vaikka karjaa ajatellen ne arvot on rahallisia vain, ne ei korvaa sitä menetettyä eläintä, se tuotanto keskeytyy. Sitten tulee vakuutusehtojen tulkinnat. Toivotaan, ettei ole alivakuutuksia, mutta kumminkin nekin tulee taas meidän päässä punnitaan. Sitten onko se tilan kiinteistöt, minkälaisia tulevisia päiväarvokorvaukset vai jälleenhankinta kysymykseen. Eli lähinnähän tuossa tulee sillä lailla, että jos on oikein iäkkäitä tuotantorakennuksia tai rakennuksia, niin kun sen arvo on alle 50% uuden vastaavan arvosta, eli tekninen käyttöikä, niin sen jälkeen puhuttaisiin tämmöistä päivän arvosta, eli uutta vastaavaa ei tulisi tilalle, vaan se todellinen vahinko korvataan. Ja se tulee ihan tuolta suoraan vakuutussopimuslaista ne tulkinnat. Sitten tarvitaan tietysti viranomaisraportit, onnettomuusselosteet, poliisin raportit, että saadaan sitä asiaa eteenpäin, kiinteistön haltijan suostumukset, jos siellä on sellaisia, niin siellä voi tulla, että mihin niitä korvauksia suoritetaan ja miten niitä rahoja käytetään. Jatkuuko tilalla toiminta? Sekin tietysti määrittelee, että mitä lähdetään hankkiin tilalle ja mitä sovitaan, että jääkö ne siihen, että maksetaan se niin sanottu päivänarvokorvaus, saadaan ne todelliset vahingot vaan korvattua ja sitten tilalla jäädään pohtien, että mikä jatkossa rakennetaan tai mitä hankitaan. Kiinteistössä purkusuunnitelma ja tarjoukset siihen, että ruvetaan purkaan sitä purkuluvan haku ja sitten että saadaan se viranomaiselta. Näissä menee monesti sitten tänä päivänä, se ei ole enää niin joustavaa, niin menee jo viikkoja ja jopa kuukausia, riippuen vähän missä päin tapahtuu. Sitten maksetaan tilalle sitä päivänarvokorvausta, eli kun saadaan niin kuin se päivän tekninen arvo kiinteistölle ja omaisuudelle, niin ne pitäisi maksaa niin 30 vuorokauden kuluessa, kun meillä on kaikki asiapaperit. Sitten suunnittelu, ohjeistusta yritetään katella siihen, että mitä lähdetään tekemään ja saadaan apuja
katseltua sitten siihen mahdollisesti konsulttirakentamiseen suunnittelijoita, sen jälkeen viranomaislupia, viranomaisilla paperien käyttöä, kilpailutukset, lisäkorvaukset ja sitten jos tulee näitä muutoksia ja muita, niin niiden kustannuksien selvittelyt ja muut, saadaan se asia mahdollisimman joustavasti eteenpäin. Eli todella paljon kaiken näköistä, mitä siinä tulee. Ja kun näitä käydään niin kuin tilalla läpitten, niin näitä ei varmastikaan muista, että sen takia yleensäkin, että sinne tilalle ollaan sitten tämän tapahtuman jälkeen yhteydessä ja mieluummin kirjallisesti näitä sinne, että voi ruksi ruutuun merkata, mitä on hankittu ja mitä puuttuu, että tiedetään vähän, koska se shokkitila tapahtuman jälkeen on semmoinen, että siinä ei kyllä näistä muista mitään. Mutta lähinnä itse näkisin, että aktiivinen yhteydenpito tilaan myös meiltä päin, niin se on niin kuin kaikessa tärkein ja saadaan sen mahdollisimman alusta kiinni se asia. Tällaisia mietteitä itsellä tässä vaiheessa. Onko kysymyksiä, jotakin semmoisia, mitä tuleeko tänne suoraan vai? Siellä taisi olla ainakin tuossa esityksen yhdessä vaiheessa oli yksi kysymys sieltä yleisön puolesta. Muistanko väärin? Nyt saa aukaista mikrofoni, jos vielä kysyttävää oli. Joo, joku käsi oli jossakin vaiheessa, mutta... Joo. No, se on nyt edelleen mahdollista. Ja soitella voi jälkeenpäinkin. Kyllä. Kysyä asioita. Kaikista paras, että kysymällä yleensä eksy. No niinhän se on. Joo, ja kyllähän tämä niin aika kattavasti tuli jo tässä vaiheessa näitä asioita lävitse siitä, että mitä on sitten edessä, että kun tällainen tapahtuu. Joo, ja tänä päivänä aina kun mennään enempi ja enempi tosiaan on tullut noin viranomaiset mukaan, niin se on aina, sanotaan nyt, kankeammaksi ja kankeammaksi sinänsä käynyt, että se toiminta ja sitten vielä toi, että niin kuin hyvin tiedät, että kun teilläkin on iso tapahtuma ollut, niin se lupaprosessi on niin pitkä, että ne on, tuossa puhuttiin muutamasta kuukaudesta, kun oli pienempi palo, ja sitten kun on tämmöinen iso palo, niin siitä puhutaan sitten jo vuosista, että ne saadaan eteenpäin, niin se on todella haastava, pitkä tie. Kyllä. Joo, ja kyllä näissä niin kuin justiin keskeytysvakuutuksien kautta sitä niin kuin voi ajatella, että sitten jos kaikki pyyhkiytyy, niin mikä se on se aika, että on realistista saada taas sitten toimintaan. Puolitoista kaksi vuotta vähintään. Joo. Tilanteesta ja nyt varsinkin, kun on, tuntuu, että on materiaalipuloa ja kaikkea pulaa, nyt on tosi kankeeta, että kun pienissä komponenteistakin on jo pulaa. Että... Kyllä. Mutta tässä on vielä tosissaan mahdollisuus esittää kysymyksiä ja totta kai sitten jos tulee vielä kysymyksiä, niin saadaan niitä toki sitten jälkikäteenkin. Mutta jos ei sitten, Tapio, muuta tule itsellesi mieleen. Ei tässä vaiheessa, jos tosiaan on, niin lähettäkää kysymyksiä kyllä vastailemaan ja ei muuta kuin kiitoksia ja hyvää tulevaa satokautta. Toivotaan, että se on parempi kuin viime vuosi. Kyllä. Suuret kiitokset, Tapio. Kiitokset. Ja Tapio olikin meidän viimeinen puhuja nyt sitten tämän päivän osalta. Ja aika tullut esittää vielä suuret kiitokset kaikille teille läsnäolijoille siellä etäyhteyksien takana ja kiitokset vielä meidän kaikille puhujille. Uskon, että tästä tämän päivän myötä nyt sitten saatiin pikkasen palauteltua mieliin, mitä asioita se varautuminen käytännössä tarkoittaa, kuinka laaja kokonaisuus se sitten kuitenkin on, että se ei ole pelkästään ihan tämmöisen niin kuin katastrofien varalle, vaan ihan arkipäiväistenkin pienten asioiden ja pienten yllätyksen varalle tehtävää jatkuvaa ja suunnitelmallista toimintaa. Tämä aineisto, mikä nyt on tässä tänään käsitelty, niin se tulee löytymään sitten TK-Pirkanmaan nettisivuilta ja Farmarin teematietosivuilta. Ja tästä sitten tehtiin tallenne, eli täällä on tallennukset ollut päällä.
saadaan nekin sitten jakoon mahdollisimman pian ja kokeillaan sitä vähän vielä vaikka pätkiä niitä sitten asiakokonaisuuksittain, että jos missä sitten jonkun tietyn kohdan tai haluatte palata takaisin, niin se onnistuu sitten myöhemmin sen tallenteen kautta. Kiitokset vielä Visalle ja Päiville myös tästä operoinnista tämän päivän aikana ja ehkä toivotan kanssa oikein lämmintä ja hyvää kevään odotusta ja ladatkaa akkuja tulevaa kasvukautta varten. Toivottavasti se tulee olemaan hyvä ja suotuisa, että päästään tästä sitten eteenpäin ja kohti toivottavasti sitä uutta normaalia. Mutta tämä tilaisuus on päättynyt. Kiitos, hei.